Joo, morjes kaikille katselijoille ja tervetuloa ekan matsin pariin. UFC Undisputed 2010 version pariin. Joten, elikkäs ekassa matsissa meillä on vastassa Stakala Takala vs Joe Couture. Ja tässä on ero-ottelijoilla semmonen kuin näkyy kohta tässä näytöllä. Elikkäs ikä on 24 Stakalalla ja 27, no siinä oli noin statsit kumminkin. Eli tästä lähtee hyvin, ainakin Joelta. Eka hylvenni. Hyvä potku, sivupotku. Stakala ottaa pakkia. No nyt Joella vähän kyllä heittää huonolla tyylillä nuo liikkeet käsissä ainakin mun näkemyksen mukaan. No hyvät potkut lähti kyllä tossa kohtaa. Joo, nyt Joe kyllä heittää aika hyvää settiä. Stakala no oho, Stakala hapeti oikein kunnolla maihin toi Joen, mutta Joe niin kun yrittää tässä vähän potkimalla pitää etäällä tätä Stakalaa. Noniin. Ihan nättiä muuvia. Joo. Nyt kumpikin näyttää olevan vähän väsyneitä. Joelta lähtee kyllä hyvin noin potkut välillä. Ja toi lyönti oli kyllä nätti. Nyt Stakala koittaa vähän tänne alakroppaan nämä kohdistaa noita hyökkäyksiä, mutta saas nähdä miten tässä tulee käymään. Kumpikin on aloittelevia ottelijoita niin kuin näkyy. Noni, näin! Joe voitti. Näemme ihan hyvällä tyrmäyksellä kyllä ekassa tosta kyynärpälästä kunnon lyönti. Boom! Jees. Tämmöstä. Eka matsi takana. Joelle pisteitä tästä. Kiitos katsomisesta. Se on moro.